No näen kysymyksen kahtiajakoisena, eli jos puhutaan PK-sektoriyrityksistä, niin näen, että heidän on hyvä kääntyä arvonlisäveroasioissa ammattitaitoisen tilitoimiston tai asiantuntijan puoleen, koska PK-sektoriyrittäjillä tai yrityksillä ei välttämättä ole aikaa keskittyä arvonlisäverotuksen erityiskysymyksiin. Suuryrityksissä sen sijaan heillä on oma henkilöstöään ja sitä kautta tilanne on varsin hyvä. Miten ammattitaitoa tulee ylläpitää, kehittää? Mä näen, että muun muassa tämmöiset tilaisuudet kuin tänään ollaan teidän kanssa on hyviä. Toinen iso asia on verohallinnon ja yrityssektorin keskinäinen kommunikointi, eli meitä kannattaa ja voi kysyä ratkaisumalleja erilaisiin arvonlisäveron ongelmakohtiin. Laaja kysymys tietysti sinällään, mutta mä näkisin sillä tavalla, että erityisen olennaista olisi oppia ennakoimaan ja oppia näkemään isot kokonaisuudet, tavallaan se iso kuva asioissa. Että alvi on transaktiovero ja sen takia hyvin usein se tarkastelu menee sillä tavalla, että tarkastellaan yksittäisiä myyntilaskuja, tarkastellaan yksittäisiä ostolaskuja ja pohditaan niiden alvikäsittelyä, eikä tulla miettineeksi sitä, että mikä se isompi juttu siellä taustalla on. Teema, jota ajantiedon kurssillakin mekin yritetään mahdollisuuksien mukana nostaa esille, eli että ei mietitä pelkästään jonkun yksittäisen vaikka kansainvälisessä kaupassa jonkun ostolaskun käsittelyä, että nyt näin tämä menee ja sitten ollaan tyytyväisiä, vaan yritetään ymmärtää se, että mikä se on se kokonaisuus, mitä siinä ollaan tekemässä ja sitä kautta vasta pystytään sitten oikeastaan määrittelemään ne oikeat käsittelyt. Erityisesti varmaan aiheellista olisi, että arvonlisävero, kun se on 25% melkein, eli neljännes myynnistä ja neljännes ostoista, nousisi siellä talousjohdon agendalla korkeammalle kuin se tällä hetkellä on. Ja sitä myöten tietysti erityisalueena siellä on varmasti riskienhallinta oma-aloitteisena verona. Olisi erinomaisen tärkeää, että meillä on selkeä käsitys siitä, että kuka vastaa mistäkin. Ja sitten kun päästään eteenpäin, niin voidaan alkaa optimoimaan arvonlisäverotusta, esimerkiksi kassavirtojen kautta. Jos näistä lähtisi liikkeelle, niin sitten voidaan mennä toimialakohtaisiin osaamisiin, joka on myöskin tietysti aiheellista olla siellä johdon agendalla. No mä näkisin, että erityisesti kannattaisi kiinnittää huomiota erilaisen järjestelmäosaamisen, raportoinnin, tämmöisten teknisten valmiuksien ja valvottavuuden asioihin. Eli substanssiasiat on kuitenkin sellaisia, että ne on eri yrityksillä erilaisia ja ne oman yrityksen substanssikysymykset voidaan aina aika ajoin selvittää ja varmistaa, mutta prosessien, raportointien, tämmöisen compliance-prosessien hallinnoinnin täytyy olla koko ajan yrityksen niin kuin omassa osaamisessa. Ja jos yhden yksittäisen alueen nostaisin esiin, niin se voisi olla vähennysoikeussäädökset, eli niiden tunteminen on varmasti hyödyllistä kaikille, jotka käsittelevät näitä ostolaskuja, joko koti- tai ulkomaisia, ja niihin liittyvät laskumerkintävaatimukset, niiden tuntemisen, niin sen haluaisin nostaa esiin sellaisena yhtenä merkittävänä osa-alueena.